ajatuksen, että sä voi lukea sitä siitä languakea. Se oli kyllä niin kusine se juoni. Juu. Oikeesti. Alkaen vähän ärsyttää, kun vaan mikä hyvät addonit sillä killerilla on? Mikä killer se on? Ghosti? Ei oo ghosti. Strapperi? Let's go! Trapper Let's tai go. Puppa? No sit ainakin tietää mitkä addonit silloin, jos on trapper vittu. Ai siis ne itestä aukeavat ja... Sale. Tai sit ne, että ne sattuu kun ne käy... Disarmaa. Mä en sit näe tänne käytävälle. Mä näen. Kaivin jysyttää. Se on vissiin jo trapperi, kun kuuluu toi hengitys. My beloved. Oh, I missed you. Mitä sä tiipäkeilet? Tiipakas taks. Mikael. Mitä sä nyt oot? Ylhäällä. Silloin toi jäätikkö skini. Mitä sä tekee siinä samassa paikassa koko ajan? En mä tiiä. Luovuttiksiä. Sieltä sä tuut, hyi. Hyvii. Mä luulin, että sä tykkäsit siitä. Mä säikin. Missä sun trapit on? Varmaan tää ylhäällä, mihin mä nyt menen. Mä katon koko ajan maata, kun mä juoksen eteenpäin. Mä en näe yhden yhtä vitu. No tossa on. Tää on tällainen trapper, joka laittaa paletin alle nää trapit. Sille ei oo sattuvia trappeja. Mä ei. Eli varmaan itestä aukeavat trapit vois olla. Juu, koska ei kannata laittaa paletin alle, niin jos se paletin kaataa, sä voit vaan liukua yli siitä. Onkohan toi joku aloittelija? Eli Noedi varmaan tiedossa. Lemppari. Ai se kävi lyömässä sua kerran. Noi saa tehty mainin nytte. Mä oon toisella mainigenillä. Trapper paraka. No se voi vielä voittaa, että jos siellä on hyvissä paikoissa trappeja, siellä on Noedi tai Bloodwarden. Hello, hello. Ai et tuu. Sä... Miks et se tuu? Eiku tuut? Siis, juoksutaks se sitä vai? Se vaan tulee mun perässä, mutta ei se... Ei siinä ainakaan vielä ole samaskin. Siis mä en edes näe trappeja missään. Mä alan putsaa näitä vitun totemeita. Mä en luota tähän. Mistä tuolta? Alright. Kirjasto alta otettu yksi. Lyö! Autsista. Miks? Mä tykkään susta. Mä oon ottanut kirjastosta kaksi totemia pois, eli tällä puolella mappi ei enää oo. Jos molemmissa on vielä, kun mutta räppi laita nyt siihen vielä. Mä tällä tullut kamoa, laitan sen edelleen. Onks noin yhdet niinku tulos hakee? Mä tiiä, ei oo. Yrität sä tulla, se vaan hiippaa. Se kämpi. Se vaan kattaa. Se on tässä trappi. Nyt sä ehtisit. Sä
Sitten räppäistään koko yläkerran, mä vaan disarmaan näitä. Joku tekee totemi jossain, en tiedä missä. Mä jään. Se on paletti siinä huoneessa. Kiertää se. Ei vittu, sori! Mä tiipäkäsin sille kaksi kertaa, jos lähtis mun perään. Ei, se haluu sut. Se haluu sut! Mäkin haluan sen. Tuu ottaa, come on, come on. Come on. Kuka mun kajota maahan tässä nyt? No niin. What you gonna do? Mikään Adonit sillä oikein on? Me ollaan nyt vissiin 4 totemia puhistettu. Meistä vaan se aikaa. Täällä on jossain yksi totemi vielä. Toi Fengi otti aikaisemmin yhden. Oot sä missä tällä hetkellä? Meinis. Ei lähde muun perään. Kaada vaan tuolla kertaa toi. Sillä on jossain se yksi vitun noedi. Juu, siellä on yksi totemi jossain, mitä meillä on puhistettu. Meni muuten rikki toi paletti. No, spirit furi paska vittu. No se ottaa, mutta sä oot ton toisen ehkä yli. Eikö sä oot se toinen? Juu. Lyö taas, autossa. Vai? Se totemi ei oo mainissa. Vittu kun mulla ois reassuraan se sulle, mutta kun... Downis vittu. Kat, näet sä kun se lyö? Eh? Sua lyö ihan koko ajan. Hiilaa mut äkkii, please. Mä tuon tän reassuraan se sun yläpuolelle, et mä heti sitä noediin. Meillä on 4 totemia nimittäin tuhottu täältä, se on jossain vielä se noedi. Tässä on trappi mun jalois. Au! Ei se mitään, emme sulle suuri. En tykkää susta vaikka kuin löysti. Niin. True love. Vähän abusive love. Noni. Nyt ei tää... Noedi tuhottu, jes. Ihan mun jalois se trappi. Myös okay. Se tippuu kun ylhäältä, niin se astuu sinne. Mä en näe sitä tästä ylhäältä, fuck. Sale! Sale! Se yrittää sale silti sua vielä. Mä en tiedä, onks meini tota... Eikö se ottaa Mikaela? Missä sä oot? Missä oot? Tässä. Tänne ne hiilataan. Sillä on vaan Spirit Fury Enduringissa. Fengi, mitä sä sinne meet? Mennään hakemaan. Puskee ulos. En mä anna sun puskee ulos. Miks se ovi on auki? No ja avas sen tyhmän. Okei. Okay. Hyvä Fengi saati hiilattuu. Mä en tiedä, riittääks mut sarget. Hiila itteen. Just riittää itseasiassa. Noin. Totemia täällä ei enää oo, niin. Stunnas. Hieno. Mä annan sille ressun. Joo. Pystyn mä tippuun tosta yläpuolelta siihen. Onks siin trappeja siin huutuu? Onks siin jos siit tippuu, niin siin on trappi? Mun mielestä on jo sama mikä oli äskenkin. Fuck. Fengi nyt ei pysty... Ai voi. Missä Fengi on? Fengi on tässä ihan huukin vieressä.
Aa, sulla on toi paska addoni vielä. Toi ei haittaa mua, mä saan deliveransa, jos sä saat tota downia. Mä saan deliveransa nyt tästä. Come on, please. Ei, se saattaa tulla... Silkaatu netti hetkeksi. Nyt juoska, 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 juoska. Älkää antako se pakottaa pois. Juoksi sinne puistoon. Koska... Siinä on pakko tulla pikkaan mut. Mä saan deliveransa itteni irti vielä. Mä tarvin bodyblogin tyyliin. Niin, pysy vaan siinä hetki. Siinä on pakko nyt pikkaan mut. Ei, se sai ton! Se sai ton! Se tiputtaa. Ottaako se mut? Älä näyttäydy. Mä pystyn anhukka itteni. Mulla ei ole sille hätää. Muuta kuin toi timeri. Hättää. Oi niin, mut miksi ne avas sen? Niin, vitun idiootit oikeesti. Mä tuun tarvii kyllä bodyblogin sulta. Bodyblocki, please! Vitun hyvä, vitun hyvä. Jee! Yeah. Pääskö nekin? Yes, vitun hyvin pelattu. Deliveraa se loistaa taas. Se on kova. Oli pakko tiipäkää sillä, kun se hakkas meitä huukis muutenkin. Kato, miten iso se oli. Juu. What? Miten se koitti suojella? Trapper sack. Jep, se ei halunnut menettää sitä näköä. Onko se niin hyvä? Tai niin harvinainen. Ei tarvi kerää noita trappeja, sulla on kaikki kannossa, mutta sä et voi pikkaa niitä enää. Onko se niin harvinainen? No, se on very rare. Okei. Okay. Ja MVP? Juu, tää oli kyllä hyvä tää endgame tässä. Kaikki sai ihan sikan pissiin.